Ota vaan se. Mutta se on... Se näyttää just tuossa. No ota vaan. Kaapissa on. Se on valmistaudus. Joo. Tuolla on yksi. Vittu sä niin pelottaa. Ihan näitä tällaiset poliisit. Hei, meidän täytyy ottaa yksi kuva, että se asuu tuolla ja siinä on naishaarem. Tuu niinku kameraa päin sille. Mikä astuu te deleted fucking siis? Pidä hyvä huolta, että vähän puhelimessa saatan tästä. Just noin. Just noin. Di-di-di-di-di. Mitä vittu? Päivää. Hello vaan. Haluan pelata peliä. Hyvä. Vaikka. Se on 10 sekuntia aikaa etsiä tähän uusi parista ja tää paska sammuu. Hienoa perseen heiluttelua. Se ei tosin pelasta sinua yhtään miltään. Okei, nyt on peti. Mistä se on löytyä se? Haluan pelata peliä. Se on samanlaista kehää-ääntä kuin muilla seksikäneväreillä niin kuin minulla. Se on 10 sekuntia aikaa pelastautua vessanpöntöstä ennen kuin se vetää itsensä. Siinä on lukut siihen. Nyt jäätyy. Terve Ismael. Haluaisit pelata pienet pelit kanssasi. Sillä on samanlaista seksikästä ääntä kuin muilla kaltaisilla sievareilla. 10 sekuntia päästä. Pesit. Päivä Ismo. Haluaisin pelata pelin kanssa. Se on samanlaista seksikästä ääntä kuin muilla kaltaisilla sievareilla. Se on 10 sekuntia aikaa päästä vetää pääsipöntistä ennen kuin se vetäisi itsensä. Aina pieni vinkki mistä aloin löytyy. Katso tarkkaan. Ja nyt, Ismo, laitatko avaimen sinne? Keksaa syömään. Ismo, laitatko avaimen sinne? Päivää Ismo, haluaisin pelata pelin kanssasi. Sinulla on samanlaista seksikästä ääntä kuin mulla kantaista seivareilla. Sinulla on 10 sekuntia aikaa vetästä pääsipöntöstä ennen kuin se vetää itsensä. Anna sinne pieni vinkki mistä avain löytyy. Katso tarkkaan. Ismo, laitatko avaimen sinne? No kai se on siellä, kaiva vain. No, nyt kun kaikki viiat on jaettu, pääset leikkimään. Semmoinen myrrä on niin kuin helvareilla. Siksi joudut tämmöiseen tehtävään. Haluatko pelata peliä? 10 sekuntia päästä hukut veiksan pönttöön. Etät löydä avainta. Anna sille missä se on. Ismo, haluatko avaimen hänen perseeseen? Makaa siellä on kaivavain. Keksaa syömään. Ei nyt äiti. Mutta mä teen. Ne kuvat ei saa muuten lopettaa. Ei vittu. Murheetkin varmaan aina näistä. Vittu hiljaa.